päivää! Oletteko tulossa Kauppiaan talon museoon? Käykää toki peremmälle. Olen Taina Parikka, Kauppiaan talon museon museonhoitaja, kirjailija ja kaupunkiopas. Seisomme nyt Kauppiaan talon museon päärakennuksessa. Tämä on valmistunut 1841 tuhoisan kaupunkipalon raunioille. Talon rakennuttaja oli suutarimestari Carl Magnus Degerman, eli alun perin tämä ei suinkaan ollut kauppatalo, vaan hyvin pitkään käsityöläistalo. Vuosikymmenien ajan pihapiirissä oli esimerkiksi kupariteollisuutta, jopa kuparitehdas. Vasta 1905 tästä tuli kauppatalo, kun venäläinen kauppias Pavel Muravjev perheineen asettui tähän taloon. Täällä on esillä monia tuotteita, joita siihen aikaan sekatavarakaupoissa oli myynnissä, mutta yksi suuri tuotevalikoima, joita meillä ei valitettavasti täällä ymmärrettävistä syistä ole esillä, ovat elintarvikkeet. Kauppias Pavel Muravjevista kerrottiin, että hän oli oikein hyvä sillikauppias ja todennäköisesti tuolla nurkassa löyhkäsi rasvasillitynnyri. Myöskin myytiin makkaraa, voita, lihaa, maitotuotteita. Varmasti sekatavarakaupoissa oli hieman samanlainen tuoksu kuin nykyään vaikkapa kauppahalleissa. Sekatavarakaupoissa myytiin myös kahvia raakana tai valmiiksi paahdettuna. 1900-luvun alun kodinhoito-oppikirjoissa, kotitalousoppikirjoissa neuvotaan välttämään valmiiksi paahdettua kahvia, sillä kerrottiin, että kahvipahtimoissa saatettiin lisätä huonompaa laatua paremman joukkoon. Siksi oli parempi ostaa kaupasta raakakahvia ja paahtaa kotona brännärillä, liedellä. Tosin brännärin käyttökin vaati taitoa ja aina kahvin paahtaminen ei onnistunut aivan optimaalisesti. Kahviin saattoi kastaa sitten tuolta vaikka Resenkovin rinkeliä. Monet muistavat Resenkovin rinkelipuodin, joka ei siis sijainnut tässä rakennuksessa, vaan tuossa naapurissa kadun kulmassa. Meillä on kuitenkin täällä vielä esillä joitakin Resenkovin rinkeleitä. Ne ovat siinä roikkuneet 1990-luvun alusta lähtien, olen kuullut, joten niihin varmaan hammas katkeaa, vaikka kahvista hieman uittaisikin. Myöskin täällä on esillä monenlaisia mausterasioita, suklaarasioita ja tupakka-askeja. Entisaikaanhan poltettiin paljon piipputupakkaa ja paitsi sitten tällaisessa tupakointitarkoituksessa niitä saatettiin käyttää myös esimerkiksi koiden torjuntaan. Siihen oli erityisen hyvä norsutupakka, jota saatettiin laittaa liinavaatekomeroon. Yksi suosikeistani on myös tuo sulttaanitupakka, joka kuulostaa hyvin eksoottiselta turkkilais-suomalaiselta sekoitukselta, mutta sitä valmistettiin Limingassa. Olemme nyt puotikamarissa eli kauppiaan toimistohuoneessa, jossa hän hoiti kirjanpitoaan ja tapasi kenties sitten tukkukauppiaita. Tässä huoneessa haluaisin esitellä teille kaksi henkilöä. Täällä vasemmalla kädellä näette kauppias Henrik Paul Andrei Jaffen, joka oli itse asiassa kauppias Pavel Muravjevin kilpailija. Hän kyllä nuorena poikana asui tässä talossa, kasvatti äitinsä kanssa, mutta perusti sittemmin ensin lihakaupan tuohon naapuritaloon ja sitten jatkoi kaupanpitoa tuolla toisessa naapuritalossa. Tämä Kasarminkatuhan oli 1900-luvun alkupuolella varsin vilkas venäläinen kauppakatu. Melkeinpä jokaisessa talossa oli jokin pieni kauppa. Toinen henkilö, jonka haluaisin esitellä, on Nikolai Muravjev, Pavel Muravjevin poika, jonka näemme tuossa muotokuvassa koulupuvussa. Hän opiskeli Pietarissa insinööriksi, mutta valitettavasti ei tähän ammattiin valmistunut, sillä hän menehtyi tuberkuloosiin eli keuhkotautiin vain 23-vuotiaana. Haluaisin myös esitellä teille tässä huoneessa meidän vanhoja huonekasvejamme. Yksi näistä on valkotupsukki, jota kutsutaan lehmän kieleksi ulkomuotonsa takia.
Se tekee sellaisen pitkän pulloharjamaisen kukan ja siitä nimi valkotupsukki. Lehmänkielen lempinimen hyvin tuosta ulkomuodosta ymmärtääkin. Siirryimme puotikamarista nyt sänkykamarin puolelle, eli entisajan makuuhuoneeseen. Täällä näemme ensinnäkin parivuoteen tuolta ehkä 100 vuoden takaa. Ja monet asiakkaamme kysyvätkin, että ovatko ihmiset olleet ennen noinkin pieniä. Eivät sentään tuon päästä vedettävä sänky. Sen olen ollut kuitenkin lukevinani, että tämä olisi parivuode, eli siihen olisi pitänyt 2 aikuista ihmistä mahtua nukkumaan ilman, koska perheet olivat entisaikaan suuria, kun niin liki nukuttiin. Tässä huoneessa löytyy myöskin tämän talon kylpyhuone, eli pesukomuutti. Näissä kaupunkitaloissa ei tyypillisesti ollut omia saunoja, vaan käytiin kaupungin yleisissä saunoissa kerran viikossa. Päivittäispesu suoritettiin pesukomuutin äärellä ja se tarkoitti sitä, että pestiin käytännössä silmät, ehkä korvantaukset. Tällaiseen pesusettiin kuului usein sitten myöskin hammasharja, teline ja myöskin ilman muuta alusastia tuolla, eli potta tuolla sängyn alla. Talossa ei tietenkään ollut myöskään sisävessaa, vaan ulkohuussi löytyi tuolta pihan perältä ja kukapa sinne olisi yöpimeällä halunnut lähteä sitten kulkemaan. Tästä kyökistä löytyy kaikki tarvittava kotoiseen ruoan laittoon. Löytyy esimerkiksi lihamylly, jolla voi kotona myllätä jauhelihaa, ja mantelimylly, jolla on kenties muitakin mausteita jauhettu. Nurkassa on hyödyllinen tarvekalu, tällainen käsienpesuautomaatti. Entisaikaan täytyi säästää vettä, sillä näissä kaupunkitaloissa oli harvakseltaan omia kaivoja. Läävät ja huussit pihan perällä nimittäin helposti myrkyttivät kaivojen, tämmöisten sisäpihakaivojen veden ja sen takia vettä haettiin yleensä kaupungin yleisistä kaivoista. Ja sitä tuli sitten kotioloissa säästää. Tästä kun nostaa tätä pientä nappia, niin sitten vesi sieltä käsille valuu. Tässä huoneessa löytyy myöskin jäätelökone. Jos entisaikaan jäätelöhammasta rupesi kolottamaan, niin joutui odottamaan hyvinkin 4-5 tuntia. Sen verran aikaa nimittäin jäätelön tekemiseen siihen aikaan meni. Tuossa tuollaisessa puisessa ämpärissä on keskellä metallinen lieriö, jonne laitettiin jäätelön raaka-aineet ja ympärille sitten suolaa ja jäätä. Ja kammesta veivattiin niin kauan, kunnes kampi sitten jähmettyi, jäätelö valmistui. 1800-luvun lopulla ja 1900-luvun alussa löydettiin bakteerit ja virukset, ja niitä vastaan ruvettiin taistelemaan esimerkiksi kärpäsansoin. Todettiin, että kärpäset juurikin kuljettivat niitä sitten jaloissaan tuolta navetasta keittiöön. Ja yksi esine tässä kärpästen vastaisessa taistelussa oli tuollainen lasinen kärpäsansa, eli kärpäskirkoksikin kutsutaan kupolimaisen muotonsa vuoksi. Uraan sinne sisälle laitettiin jotakin hyvää herkkua kärpäselle, kenties myöskin myrkkyä joukkoon. Ja kärpänen meni sinne ansaan alla olevasta aukosta, mutta jostain syystä kärpänen ei osaa mennä sieltä samasta aukosta ulos, vaan jäi sitten pörräilemään sinne ansaan, kunnes kuoli. Myös kärpäspapereita ja kärpäshaaveja käytettiin yleisesti. Olemme nyt salissa, eli entisajan olohuoneessa. Tosin näissä saleissa ei suinkaan oleskeltu, vaan nämä olivat enemmänkin tällaisia juhlahuoneistoja, joita ei talvisaikaan usein lämmitettykään niin paljon kuin muita huoneita. Siksi näissä saleissa huonekasvit talvehtivat mielellään. Saliin saatettiin kutsua vaikka joku hieman korkea-arvoisempi vieras kahville,
mutta varmasti naapurin rouva sai nauttia kahvit sitten tuolla kyökin puolella. Salissa haluaisin kertoa teille hieman lisää Muravievin kauppiasperheestä näiden valokuvien avulla. Valkohapsinen Pavel Muraviev piti siis kauppaa tässä talossa aina likimaan kuolemaansa asti. Hän ilmoitti lopettavansa kaupanpidon vain muutamaa kuukautta ennen kuolemaansa. Hän oli tuolloin jo lähes 80-vuotias. Hänen jälkeensä kauppaa jäivät vielä pitämään hänen tyttärensä Ksenia ja leskensä. Kuten aiemmin kerroin, poika Nikolaista ei tullut kaupanperijää eikä myöskään insinööriä, koska hän menehtyi nuorena tuberkuloosiin. Talon viimeinen omistaja oli tytär Ksenia ja hän kuoli 1976. Sen jälkeen tämä Kauppiaantalon museon kiinteistö jäi aiemmin tehdyn sopimuksen mukaan Haminan kaupungille. Valitettavasti irtaimisto kuitenkin huutokaupattiin ja huutokaupan suoritti Haminan ortodoksinen seurakunta. Viime vuosina olemme kuitenkin ilahduttavasti saaneet takaisin joitakin esineitä, jotka ovat alun perin kuuluneet Muravievin perheelle ja jotka ovat siis ostettu tuosta huutokaupasta. Toinen niistä on hurskas taulu tuolla peräseinällä. Siinä kuulemma pyhiinvaeltajat saapuvat jollekin pyhälle saarelle. Ja toinen näistä esineistä on 1920-luvun tyylinen kattolamppu, jonka olemme viimeksi saaneet. Suurin osa museon esineistä ei siis ole kuulunut alun perin Muravievin perheelle, vaan ne on saatu lahjoituksena Haminan asukkailta. Tähän kauppataloon on rakennettu jo alun perin päätyyn vuokrahuoneisto. Siis jo silloin, kun suutarimestari Carl Magnus Degerman tämän talon rakennutti. Oli tyypillistä, että kaupunkitaloihin rakennettiin todella tällaisia vuokrahuoneistoja, joista sitten käsityöläiset ja kauppiaat saivat lisätuloja. Kun kuljimme tuolta taaemmista pariovista, voimme kuvitella siihen paikalle umpiseinän, sillä alun perin nämä asunnot olivat todella erotettu aivan toisistaan ja kumpaankin oli omat sisäänkäyntinsä. Kuitenkin kun tästä talosta tuli museo 1970-luvun lopulla, näiden välille avattiin helpompi kulkureitti. Tämä oli talon paras vuokrahuoneisto, johon kuului iso sali, makuukamari ja oma kyökki sekä 2 pientä kuistia. Talossa asui monenlaisia vuokralaisia palomestarista käsityöläisiin. Entisaikaan ihmiset muuttivat usein ja niinpä näissä, kun tutkii vanhoja Haminan henkikirjoja, näkee, että näissä vuokra-asunnoissa vuokralaiset ovat vaihtuneet tiuhaan. Tässä huoneessa haluaisin esitellä myös lisää näitä meidän vanhoja huonekasvejamme. Tuossa pylvään päässä rehottaa tuoksupelargooni, jonka lehdistä lähtee sellaista sitrustuoksua, kun sitä koskettaa. Lattialla sitten seisovat kriinumit ja toisen pylvään päässä apostolin miekka, joka on tällainen kurjenmiekkakasvi. Sanotaan, että kun lehtiviuhkaan kasvaa 12 lehteä, eli apostolien lukumäärä, kasvi kukkii ja tekee poikasen. Tuo meidän museokasvimme ei osaa laskea, vaan on kukkinut milloin sattuu. Ja kukintaan liittyy vielä sellainen yksityiskohta, että tämä kasvi kukkii vain 1 vuorokauden ajan. Ja niinpä täytyy ollakin sitten kukinnan aikaan tarkkana, että sen kukan pääsee näkemään. Tässä vuokrahuoneiston kyökissä on hieman ikävät näköalat ikkunasta tuohon naapuritalon ulkorakennuksen seinään, mutta itse asiassa siellä on aika harvinainen haminalainen näkymä, nimittäin 1 3 säilyneestä palokujasta. 1800-luvulla Hamina ei ollut suinkaan ainoa suomalainen puukaupunki, joka paloi useammankin kerran, ja 1800-luvun puolivälissä tulikin lakisääteiseksi jättää tonttien väliin palokujat, jotka ehkäisisivät tulen siirtymistä tontilta toiselle.
No, palokuja ei ole kovinkaan leveä tältäkään kohdalta, mutta kapenee tuonne tonttien alapäätä kohti niin pieneksi, että siitä tuskin lapsikaan läpi mahtuisi, joten on vaikea sanoa, mikä hyöty siitä olisi ollut oikeassa tulipalotilanteessa. Se hyöty siitä kuitenkin on meille, että tämän hieman vaatimattoman näkymän vuoksi tähän kyökkiin ei ole vaihdettu 1900-luvun alkupuolella näitä T-muotoisia ikkunoita, kuten muualle rakennukseen, vaan tässä on säilynyt hieman varhaisempi kuusiruutuinen ikkunamalli. En menisi sanomaan, että tämä olisi suinkaan rakentamisajan kohdalta 1840-luvulta, mutta kuka ties sitten jostakin 1800-luvun loppupuolelta. Kauppiaantalon museo on avoinna yleisölle erikoisnäyttelyiden aikaan jouluna, pääsiäisenä ja tietenkin näin kesäkaudella. Kesällä museossa onkin kaksin verroin nähtävää, sillä päärakennuksen lisäksi ovat avoinna myös ulkorakennukset. Tämä laaja ulkorakennussiipi valmistui vuoteen 1876 mennessä ja kertoo myös talon vaiheista ja historiasta, muun muassa kuparitehtaan talona. Tutustutaan ensimmäiseksi talon paakari- ja pyykkitupaan. Kaikissa asunnoissa ei ollut suinkaan omaa leivinuunia, joten talon asukkaat kävivät paistamassa leipänsä täällä paakarituvan leivinuunissa. Täältä löytyi myös pyykkitupa. Pyykkääminen oli entisaikaan raskasta hommaa ja siihen ei ryhdytty aivan helposti, ehkä muutamia kertoja vuodessa. Valkopyykkiä saatettiin keittää tuolla pyykkipadassa. Muuten käytettiin sitten tätä pyykkilautaa, jonka päällä sitten pyykkiä pestiin. Jonkinlainen helpotus oli uuden tekniikan kehittyminen ensi alkuun pyykkimaija 1930-luvulla, joka vaati enää pyykkääjältä kammesta vääntämistä. Ajasta kertoo ehkä se, että uskallettiin käsitellä samassa tilassa elintarvikkeita ja erittäin syövyttävää lipeää, jota nähdään tuossa pyykkipadan kulmalla. Sehän on syövyttänyt metallilautasenkin rikki. Se oli hyvin vaarallista entisaikaan, sillä lipeää säilytettiin usein veteen liuotettuna limonaadipulloissa. Ja kerrotaan, että useinkin lapset saattoivat ottaa siitä sitten huikan ja heidän sisuskalunsa paloivat sitten. Jotkut lapsista kuolivatkin näihin vammoihinsa. Paakari- ja pyykkituvan takana sijaitsi tällainen pieni vuokrayksiö, eli entisaikaan sanottuna hellahuone. Tässä varmasti sai asua melko vaatimattomissa oloissa, varsinkin talviaikaan, jolloin tuolta pyykkituvan puolelta tuli epäilemättä ikäviä vesihöyryjä. Tuossa lipaston päällä näemme todennäköisesti ompelijatar Varvara Shantinin matkaompelukoneen. Varvarahan tunnetaan Haminassa pikemminkin pullamummona, joka möi reserviupseerikoulun oppilaille pullia ja auttoi myöskin maastossa hieman näissä taktisissa kuvioissa. Pyykin jatkokäsittelyä varten sisäpihalta löytyy mankelihuone, josta kauppias Pavel Muraviev vuokrasi mankeliaikaa lähiseudun asukkaille. Monet varttuneemmat haminalaiset muistavatkin käyneensä täällä mankelissa äitinsä kanssa. Kaikkein järein näistä mankeleista on varmasti keskellä huonetta oleva kivimankeli, jonka käyttö vaati varmasti voimia. Sitten tästä päädystä löytyy myöskin ulkohuussi pihan perältä. Noustaan portaat ylös huussiin, joka on jaettu 2 loosiksi, joista toisessa on 2 reikää ja toisessa 3. Jokaisella perheellä tapasi entisaikaan olla oma reikänsä. Ja aivan perimmäisenä löytyy talli pienelle hevoselle, hyvin pimeä ja matala. Siellä tuskin saisi enää mitään eläintä pitää.
ja myöskin kärryliiteri löytyy. Tämä tiilinen paja- ja verstasrakennus valmistui 1860-luvun lopulla kuparinpakottaja Anders Gustav Grönbergin aikaan. Siinä toimi sittemmin vuosikymmenien ajan myös Lindforsin kuparitehdas. Yläkerrassa on viehättävä 2 huoneen ja keittiön asunto, jossa sanotaan olevan pariisilaiset näkymät yli kattojen. Ja alakerrasta löytyy siis verstas ja paja, jossa viimeksi on toiminut lasiliike Saarinen vielä 1970-luvulla. Monet varttuneemmat haminalaiset muistavat myös korjauttaneensa tässä pajassa jotakin mekaanisia lelujaan. Kuparinpakottajan mestari Anders Grönberg halusi nähtävästi laajentaa toimialansa kuparin pakotuksesta myös kuparisepän toimeen, kun hän rakennutti tämän tiilisen verstas- ja pajarakennuksen. Alun perin hänen kupariverstaansa oli sijainnut tuossa puisessa ulkorakennussiivessä nykyisen ajurin asunnon paikalla, mutta nähtävästi 1800-luvun puolivälin kiristyneet paloturvallisuusmääräykset johtivat siihen, että tällainen verstas ja paja oli rakennettava tiilistä tulenkäsittelyä varten. Alakerrassa on tosiaan löytyy paja ahjoineen ja sitten valoisampi monin ikkunoin varustettu verstaanpuoli. Ja täällä tosiaan on monenlaista seppää toiminut sitten myöskin tämän kuparinpakottajamestari Grönbergin jälkeen. Sepällä oli lyhyt työmatka täältä työsuhdeasunnostaan verstaan ja pajan yläpuolelta. Tämä on ehkä Kauppiaantalon museon viehättävimpiä huoneistoja, sillä ei ole kesää, jolloin vähintään yksi museon asiakas ei kysyisi, voisiko tätä vuokrata kesäpaikaksi. Kesällä tämä onkin varmasti ollut miellyttävä paikka asua, mutta talvella ei niinkään, sillä kerrotaan, että tämä isompi huone, joka oli pajan yläpuolella, oli aina hyvin kuuma. Toki sitä se saattoi olla myös kesällä. Ja tuo keittiö ja pienempi huone talon toisessa päädyssä, se oli aina talvisin erityisesti hyvin kylmä, koska sijaitsi kylmän verstaan yläpuolella. Täällä on myös erityisen viehättävät ja ehkä hieman poikkeukselliset näkymät Haminaan näistä ikkunoista kattojen yli. Tänne päättyy kierroksemme Kauppiaantalon museossa. Toivottavasti viihdyitte tällä kierroksella ja tervetuloa aistimaan tätä vanhaa museon tunnelmaa myös paikan päälle.